Moro, pitkästä aikaa. Mä oon vihdoin saanut hommattua uudet pelinäytöt ja tänään sidana asentaa ne tuohon setupiin taikalle. Ja sit vähän puhuu tästä koronatilanteesta eSportsissa. Vedetään nyt tässä samalla tämmönen pieni setupi esittely kanssakin. Siinä on mun vanha kone. 2013 asti oon tätä käyttänyt. Siitä löytyy myös oma videokanavalta, missä näkyy vähän mitä se on sisällä ja näin edellä. Sit siinä on näyttöjen takana vielä toistaiseksi nyt toi uusi kone, minkä mä ostin silloin viime vuoden Assui varten. Ja nyt se pääsee tässä niin sanotussa muodonmuutoksessa myöskin niin tähän esille vihdoin tuo takaa, koska muuten vähän turha homma lasikotelo siihen. Sama itse asiassa mä unohdin äsken sanoa näitä Corsair-juttuja. Mulla on näitä niin standeja, itse jostain syystä toi ei palas. Niin ideana olisi se, että niitä tulisi yksi toho, yksi tähän. Tän höskän tilalle tulee siis lipasto. Ja sit mun pääkone tulee siihen päälle. Tällä mä en ole vielä keksinyt paikkaa, miksi se kohtaa. Ja sit vanhat näytöt. Siinä on kaksi asusta. Tässä kuvakulmassa erottaa oikein hyvin, että kuinka huono laatu siinä on. Tää on siis täysin musta tää taustakuva. Näyttää ihan harmaa tässä videolla. Ja sit tässä mun vanha pelinäyttö asuksen 144 hertsinä. Toikin lähtee menee sit siitä. Tää näyttää tästä kuvakulmasta semmi puhtaalta itse asiassa tällä hetkellä. Mut sit mä oon aina häirinnyt nää eri johdot, mitä mut löytyy. Et esimerkiksi tästä valuu nyt näitte standien johdot. Sit tää kun me katsotaan, niin siellä on noin lähtenyt leviimaan vähän noin räkeiltä. Ja sit tästä näyttää kaikista pahimmalta, kun sieltä roikkuu noin eri johdot ja muut. Ja mä en oo vielä ehtinyt hankkia, tai en oo ehtinyt jaksanut hankkia tohon sitä kaapelikouruun telkkarin johdoilla. Mä en myöskään tiedä, mitä kaikkea mun tulee siihen kiinni, että sen takia mä en ole varma, kuinka paksu sen pitäisi olla. Tuleeko mun vielä jotain pleikkaria tai muuta siihen? Pleikkari vitos nyt ei ainakaan. Sitä on aika turha tämän jälkeen hommaa, mutta esimerkiksi mun toi vanha kolmonen tai nelonen. Uudet näytöt mulla on heti tässä näin. Samsung julkaisi Odyssey-näyttöjä kolmisen kappaletta. 27-tuumainen, 32-tuumainen ja sitten vielä 49-tuumainen. 49-tuumaisen mä oon nähnyt kans liven, se oli aivan jäätävän näköinen. Se olisi periaatteessa kaksi 27-tuumasta näyttöä niin vierekkäin ilman sitä reunaa siinä. Mutta se olisi maksanut yhtä paljon kuin normi tällaiset näytöt ja näitäkään ei tarvinnut onneksi täyteen hintaa hommaan. Niin mun mielestä tää on parempi ratkaisu, koska mä tykkään enemmän siitä, että mulla on kolme erillistä näyttöä. Se on parempi videoeditoinnissa kuin se, että mulla olisi yksi yksittäinen omasta mielestä. Onko tässä mitään järkeä? Ei. Niin ja tähän väliin kanssa vielä. Mä oon nyt venonnut Noble Charsin tuoliin keväästä asti. Siinä on ollut joku ongelma tuon toimituksen kanssa. Mä oon istua mun keittiötuolissa vielä toistaiseksi, niin jos se saapuisi ensi viikolla, niin sitten olisi niinku finito. Ekana odotetaan joka ikinen johto tästä pois. Sen jälkeen revitään vanhat näytöt veksi, tietokoneet. Sitten nyt katsotaan ne standi tohon noin. Mulla ei vielä ole tullut sitä lipastoa, mutta mä haluan asentaa valmiiksi. Mä aloitan odottaa laittaa noita näyttöjä valmiiksi vasta siinä kohtaa. Ja sitten aletaan virittelemään noita johtoa silleen mahdollisimman siististi. Niin, tsekataan mitä tää onnistuu. Ei kun aletaan hommiin kuule. Pistetään kone kiinni. Ja revitään kaikki johdot irti. Ei, siellä on vielä yksi johto kiinni. Aha, saa mennä vaikka puimakaan. Eli tuohon reunaan tosiaan tulee lipasto, minkä päälle mä laitan sit mun koneen. Mutta tällä hetkellä, kun se lipasto ei vielä tullut, niin mä en malta odottaa. Niin mä käytän tämmöstä Ikea-pöytää, mikä meillä oli viime Assyl käytössä. Se tulee tohon noin, katsotaan mahtuuko ton rahinkaan. Mut sit mä vaan laitan sen lipaston siihen ensi viikolla, niin se on siinä. Tää pöytä on kans ollut kätevä tännekin, kuinka helppo nää jalat on laittaa kiinni ja takas. Tänään mulla saa Assyl aika makeat rakennelmat kasaan. Paitsi tietenkin nyt tänä vuonna koko homma peruttiin. Mut sitten saa nähdä mitä vinttereiden kanssa tapahtuu. Ollaanko me vieläkin näin huonossa tilanteessa maailmanlaajuisesti? Vai et onnistaanko silloin järjestää tuolla joukkotapahtumia? Tää on kans hauska olla nähdä miten toi on vaikuttanut tuohon eSports-skeneen ja kuinka hyvin ollaan pystytty kuitenkin jatkaa menoa. Ja turnauksia kaikista huolimatta, koska onlineissahan siellä ei ole väliä. Väliä, kun jengi voi pelaa kodin kautta. Vaikka ei se nyt ihan tunnu kyllä omasta mielestä täysin samalta. No niin, kyllä tuo vähän tönköltä näyttää, mutta ei se haittaa, se lähtee kohta pois.
Seuraavaksi olisi sitten niin kaikki johdot pois. No niin, nyt on hyvin sekoitettu koko olkkari. Seuraavaksi vuorossa vanhojen näyttöön pois ruuvaaminen ja sitten imurointi. On aika hyvin kertonut kaikkea myös tuohon pöydälle. Sitten kun vaan vanhaa näyttöä pois alta. Tää alkaa pikkuhiljaa näyttää aika hyvältä tää. Piste, se on siistitty ja paremman näköinen. Ja nyt on totta kai aika sille tärkeimmälle, eli näytteen unboxaukselle. Aloitetaan tästä ensimmäisestä. Eli Samsung G7 Odyssey ja pieni 27-tuminen versio kyseessä. Avataan tästä perinteisesti yleensä tämä on kyljestä, mutta tällä saa on nostettu vielä tuolta paketista ulos. Mikä on ihan kiva Samsungin puolesta, mitä näitä näyttöjä näiden availla. Ja ihan ensimmäisenä meiltä löytyy täältä, toivottavasti mun ääni muuten kuuluu, niin energia-arvot, nämä on todella tärkeät. Sekä niin iso liuutta kaikenlaisia johtoja. Tässä tulee mukana sekä HDMI että DisplayPort-kaapelit. Oliko se pelkkä? Tässä pelkkä DisplayPortti. Mutta toi on liian lyhyt, joten mä oon käyttänyt mun valmiiksi olevia jo. Sen jälkeen meiltä löytyy toi makee standi, mikä on siinä sivukylien kuvassa myöskin. Mut me ei voida käyttää sitä, vaan meillä tulee tää Vesa mountti sen kiinni. Sit löytyy jalka ja standi. Ne me jätetään suoraan pakettiin. Ja sitten täältä löytyy toi takasuoja johdoille, eli tää jää tosi siistin näköksi takaata. Varsinkin kun mulla tulee ainakin 3 johtoa per näyttö kiinni. Ja alta paljastuu se tärkein, hienoin, eli tän näyttö. Tää kaarakus on kyllä oikeesti aivan huikee. Tää on yksi kaarevimpia näyttöjä, mitä mä oon nähnyt. Täällä näkyy ledivalot, tonne ja tonne tulee. Sekä sitten täällä takana tää koko osa, mitä tulee heijastumaan myöskin valoon. Katsotaan, saadaan tää siisti pois täältä. Niin, siinä on niiden näyttö. Jätetään makeinelle tai muovin repiminen ihan vikaksi. Mä haluan mahdollisimman vähän koskea tuohon ennen kuin se on esillä. Ja sitten aletaan miettiä, että miten me kiinnitetään tää. Mun pitää ekana totta kai mittaa, että nämä näytöt tulee sit varmasti niin keskellä tuota pöytää. Mun pöytä on 2,30 m about pitkä, tai leveä, kumpi se nyt sitten onkaan. Niin, tällä kertaa mä haluan varmistaa, että ne on oikeesti suorassa. Aikaisemmin ne ei oo tohon telkkariin verrattuna ollut suorassa, vaan ne on ollut pikkusen vasemmalla. Ja se on häirinnyt aina joka kerta kun mä kävelen siitä ohi. Mut jos se ottaa kuvan sivusta, niin sitä ei onneksi huomaa. No niin, nyt on näytöt valmiina, niissä on toi standi, millä se tulee tähän kiinni. Nyt ainoastaan niin mä katon näille oikein paika, ja sit sen jälkeen laitan nyt se tohon paikalleen. Mä sain ekan näytön jo paikalle, ja mä en kuvannut sitä, koska jos se olisi mennyt vituis, niin olisi tullut paha mieli vaan näyttää se muille. Tällä hetkellä paras ratkaisu oli se, että mä ruuvaan eka 2 ruuvia kiinni, sit mä pudotan sen tohon noin, kun mä tätä itse yksinään teen. Sitten sen jälkeen ruuvaa niin noin kaksi, kun tässä on siis ideana just se, että se voi pudottaa tuohon. Dodi. Katsotaan äsken, tää on sitten paljon helpommin. Noin. Nää ei osunut kohilleen alkuun nää alaruuvit. Niin, nyt ei jospa ne osuisi eka. Sen jälkeen vasta lähdetään kiristämään. Tää on mahdollisimman kireeksi laittaa, että tää heiluisi mahdollisimman vähän. Meinaanko tässä pöydässä on pyörät, niin se on todella huonoksi justiinsa sen takia,
tää heiluu sen takia jo valmiiksi, vaikka nää olisi kuinka hyvin kiristetty. Sitten vielä jos tää on vähänkään löysää, niin se on huonoksi. Mun pitää vaihtaa. Vaihtaa tohon toi, että missä kohtaa se on selkeästi, jotta mä saan se vähän paremmin tuohon. Nyt niin se on aika huonosti siinä. Todennäköisesti mä vedän tolppaa tonne päin. Ja sitten tää osa on, että se on suorassa. Meinaan nyt, katsotaan onnistuuko tää näin helpoita. Keskimmäinen näyttö nyt on siinä. Tästä tulee kyllä aikaa häpytä. Keskimmäisessä näytössä jalka menee tälleen, että se on niinku poikittain jatkossa. Eli se on niinku sivuttain siellä. Eli sit kun tässä edes istuu, niin siellä näkyy, että se jalka on tuolla. Että periaatteessa niinku leijus toi keskimmäinen näyttö. Mutta mä ajattelin, että se on tälleen siistimpi kuin se, että mä alan virittelemään tätä johonkin muuhun osaan tai asentoon. Koska tän viereen tulee kohta sitten tuo mikrofoni. Mut mä laitan sen sit vikana. Et sit periaatteessa tossa niinku olisi vaan yksi jalka. Ja sit tää vika mun pitää katsoa kans se, että se on sopivassa kohtaa aika. Niin, sit tähän tulee semmonen hemmetin makea efekti. No niin, nyt alkaa homma pikkusen etenee. Mä oon saanut koneen tohon. Kajuttimet tää ohjausjuttu ja reiritin niin tulee tälle puolelle, jotta mä saan tonne kajuttimen taakse piilottu ne johdot jatkossa. Ja toiseksi täällä on vielä vähän räjähtänyt toi, mutta mä alan vetää nyt tonne koneen taakse paremmin sitten. Mä tajusin kanssakin, että eihän mulla ole DisplayPort-kaapeleita kuin vaan tuohon keskimmäiseen tällä hetkellä. Elikkäs mä joudun venaa, että mä saan ne tilattua jostain ennen kuin mä saan jokaisesta näytöstä 240 Hz irti. Mutta ainakin nyt päästään hyvin alkuun. Alkuun niin sillä, että tää keskimmäinen toimii. No niin, eihän tässä on mennyt aivan järkyttävä aika. Mut nyt katkaa kuinka puhdas on takata. Siitä menee kaksi johtoa tohon koneeseen. Tuohon vanhan koneeseen vielä. Tossa on aivan järkyttävä solmu. Mut nyt ihan suoraan sanon, että mä en vaan jaksana laittaa noita kunnolla. Siihen tulee se niin taso kuitenkin tähän alle. Tää jää tälle tyhjäksi, niin ne tulee peittää sen. Plus sit mä järjestän noin siinä kohtaa paremmin. Nyt tää näyttöjen takana myöskin. Ne on noin standit kaikki laitettuna. Eli tääkin alkaa aika siisiltä näyttää. Samoin nää on tuolla valmiina. Toisella puolella se on sitten tuolla ihan reunassa. Se jää vähän piiloon, ei se haittaa. Mikrofoni kaikki löytyy siitä. Ja tohon tuli se standi tosissaan. Katsotaan, onks tää nyt tarpeeksi kaukana. Joo, on se. Niin kuin huomaatte, niin näytöt ei ole vielä tasalla. Koska täällä on vielä tällainen, että esimerkiksi tää on huomattavasti korkeammalla, tässä on paljon vähemmän väliä mitä tossa noin. Näitä mä en saa löysättyä itekseen. Tai ainakin se on tosi vaikeet itekseen, niin mä kokeilen parhaani, mutta jos ei se onnistu, niin sitten mä tarvitsen jotain jeesiä siihen vielä. Aika puhtaat näyttää. Ja seuraavana vuoro sitten. Tietenkin tästä on toimista. Okei. Se luulee, että tää on päänäyttö. Okei, joo. Tunnistan vielä totta kai mitään. Nää on aivan törkeen isot nää näytöt tälleen nyt kun tässä istuu aivan vieressä. Joo, saatiin kuva kaikkiin. ei herra jumala, eihän tässä pysty oikeesti istua. Tää on aivan jäätävä. Joo, täköhän mä nyt on mennyt oikein tekemään. Saadaan oikein kunnon psykoosit tänne tulille kuulla. Tää on kyllä oikeesti jatkossa, kun tässä istuu, niin tää on aivan hävytön. Ja se tunnisti heti, kato. Ja näkee varmaan, mistä koneen osat on ostettu Jimsiltä. Siitä vähän halpaa mainosta. Nelosnäyttö. Ultra HD on siellä. Nyt se teki jotain. Joo, nyt sekin näyttää paremmalta.
keep changes. Ja mulla ei vielä tuota hiirimattoa, sen mä just pesin se äsken. Kolmas pitäisi olla tuolla. Nelosen tässä. Joo. On main. Apply. Näin. Nyt tänään hiiri edes takas. Pikkusen parempi musta. Musta tota... Ainakin täällä. Musta on toisto. Tää kone on vihdoinkin esillä. Tää on kiva nähdä muutenkin kuin assuilla tätä, mitä se näyttää. Tänne mä oon suunnitellut, että mä hommaisin lisää noita värillisiä ledejä. Hankisin backplatein tähän. Totta, näyttikseen ja näin edelleen. Sitten alkais ole aika mintissä. Mä koetan korjata vielä noin näytteen korkeudet jossain kohtaa, mut muuten aletaan olemaan mun osalta aika lailla ready. Ai että. Totta, täältä näyttää meitsi setupi 2020. Mä teen vielä oman setup-videon tässä jossain kohtaa. Tää on kaikki niinku finished, mulla on se oikea standi tossa vielä, mut kyllä mä oon aika tyytyväinen olemaan tähän näin. Ei muuta, nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!